Viivakoodit menee uusiksi. Tässä on kaikille tuttu vanha kunnon viivakoodi, mutta ne on keksitty nyt uudelleen. Näistä uusista 2D-koodeista ainoastaan tällainen esimerkiksi lepaa terveydenhoitotuotteisiin. Tällainen ruutu on sitten varattu tupakkatuotteille. Sitten on vielä tämmösiä. Tämähän kyllä näyttää ihan vanhalta tutulta QR-koodilta. Tässä perinteisessä viivakoodissa kone lukee noita mustia ja valkoisia viivoja, joka sisältää nollia ja ykkösiä. Ja tämä sarja sitten yhdistetään kaupan järjestelmässä tiettyyn tuotteeseen. Mutta tämä 2D on nimensä mukaisesti kaksiulotteinen. Eli siinä koodissa voi olla tavaraa sekä pysty, että vaakasuuntaa. Se lekeämisen eroaa perus QR-koodista esimerkiksi sillä, että se toimii kaupan kassalla. Perusviivakoodin verrattuna siihen mahtuu paljon enemmän tietoa. Kauppojen ei esimerkiksi tarvitse sitten enää punalaputtaa niiden tuotteita, kun se kassa saa sen alennuksen suoraan siitä koodista.